Mä oon täällä maalissa ja... Mä menin jo. Ei... Mä pääsen tänne. Tokalla läpi. En mä suoraan. Ota se oikein yli. Täysiä siihen oikein yli. Tai en mä ihan täysiä. Häh? Paljon sä vedit? No 100 mä ehkä, en mä muista enää. Mun mielestä, ehkä mä menin täysin. Tää meni mulla ihan reunaa pitkin. Ei kun sulla ei mennyt edes oikeesti. Mulla meni vittu ihan meni ihan vitun tuurilla mulla.